Kiitos kaikille ja tervetuloa vuoden ensimmäiseen parveke-höpöttelyihin. Haluaisin vaan kertoa, että mitä on ollut mielessä ja mitä on tapahtunut ja niin edespäin. Tällainen pikainen update. Mulla oli talviloma ja voi sanoa, että se meni supernopeasti. En hirveästi ehtinyt edes tehdä mitään fiksua. Se oli varsin rentouttava loma, että ei koneella ollessa. Että ei hirveästi pelatessa. Nyt oli enemmänkin kuuntelin noita podcasteja. Noita co-optionalia, noita vanhempia jaksoja, niin tosi mielenkiintoista katsoa, että kuinka paljon asiat muuttuu ja muistaa kuitenkin, että hei, ne puhuukin tästä pelistä ja tästä pelistä, kun se oli beetassa ja joka on ollut jo vuosi sitten julkaistu ja niin edespäin, että oli ihan mielenkiintoista kuunneltavaa. Vielä on paljon, paljon vielä kuunneltavaa lisää, mutta ainakin jotain tekemistä oli. Mun piti mennä mun äidin luokse, mutta siellä oli porukka ihan sairaana, niin sitten vaan päätin, että jään sitten kotiin, että en halua sairastua edes läpällä. Ja sitten mietin kaksi kertaa, että menenkö sinne Tupe Family Nightiin ja siis se 44 oleva tapahtuma. Ja vihdoin viimein mä ajattelin, no ostetaan sitten liput ja mennään. Että tällä kertaa ajattelin mennä ihan yksinäni sinne niiden random ihmisten sekaan. Ja toivottavasti siellä on paljon tuttuja nimiä, koska enemmänkin ihmisten takia menen sinne enemmänkin kuin sen itse tapahtumaan, että haluan vaan tavata tietyt henkilöt ja höpöttää niille kaikkea randomia, niin kuin osaan parhaiten tehdä. Ollaan vaan tosi random. Joten Slaveppi, vihdoinkin nähdään pitkästä aikaa, kun kerta kyselitkin jossain vaiheessa, että koska mä tuun taas jonnekin tapaamisiin, niin se on vähän huono lähteä yhtään mihinkään. Sen on kyllä huomannut, varsinkin jos ne on jossain Keski-Suomessa tai on näitä erilaisia miittejä, niin jos ne ei ole Helsingin suunnalla tai lähistöllä, niin todella todennäköistä, että en menekään sinne, että ihan vaan, koska matkustaminen maksaa. Olen puhunutkin tästä joskus aikaisemmin. Ja sitten katselin ton Tremon uusimman videon. Ja hän ilmoitti, että hän lopettaa tämän toiminnan, koska ei ole tyytyväinen tähän yhteisöön. Ja kuinka hänen mielestään yhteisö on mennyt vaan alamäkeen näiden vuosien aikana ja ei halua olla enää tekemisissä kyseisen asian kanssa. Ja mun mielestä se on tosi harmi, koska hänen videot oli tosi mielenkiintoista katsella tai enemmänkin kuunnella. Samalla just pelasin ja kuuntelin hänen videoitansa ihan vaan sen takia, että kiinnosti kuitenkin hänen elämän, mutta sitäkin enemmän hänen mielipiteensä eri asioista. Ja itse asiassa hän oli ensimmäinen suomalainen tubettaja, joka oli tilannut minut silloin kun alkuaikoina, kun vasta aloitin tämän uuden kanavan, niin jossain vaiheessa hän kyllä ansoppasi, koska ilmeisesti olen liian mainstream ja liian viihteellinen ihminen. Mutta joka tapauksessa se on kyllä harmillista, mutta se on ymmärrettävää. Tämä on harrastus, joka loppuu aikanaansa jokaisella. Täällä alkaa tulla kylmä. Täällä on just ehkä muutama aste plussaa, jos sitäkään. Niin on niin kuin
muuta updateja. Ja tietenkin tällä viikolla taas olin töissä. Ja sitäkin rankemmalta se on tuntunut, kun oli viikon, ettei tarvinnut rehkiä ja juosta paikasta toiseen. Ja nyt sitten joutuu senkin edestä, niin se on vähän... Tuntuu kyllä paikoissa se, että no, kädet ei jalat tänä mustelmia ja muutenkin paikat ihan jumissa. Että... No, ei voi mitään muuta kuin kestää ja valittaa. Sitähän me naiset osataan tehdä parhaiten. Vali, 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 mikään ei ole koskaan hyvin. Ja otan jonkin verran viikonloppua. Saan pitkästä aikaa vaan omaa aikaa tänne. Ja sitten tulee taas varmastikin kuvattua muutamia videoita. Mulla on jo aiheet, josta haluan keskustella teidän kanssanne. Tai jos niin, ja jos ette halua keskustella, niin sitten ainakin kerro vaan oman kantani. Ihan sama. Se on just tää, kun on semi-julkisessa paikassa, niin toiset kuulee mun höpötyksen ja sitten mäkin kuulen toisen höpötyksen. Ja sitten on vaan, että be quiet! Turhauttavaa. No mutta, me nähdään seuraavassa videossa, joka tulee olemaan vähän järkevämpi, ehkä. En lupaa mitään. No mutta, proskiis! Really? Fucking really? Mutta just nyt pitää alkaa leikkimään. Ei puhuta.